Joo, se on just tää. Silverstonen viikonloppu pedokilla on käsitelty ja sateet ja ruuhkat, ne olivat isoja puheenaiheita radan ulkopuolella. Mika, sä missasit ikäväksesi noin suurimmat ruuhkat perjantaina. Me istuttiin kuvaajaa Juha Silverin kanssa. Lopettaa Joni, päästä sinne ruuhkaan seisomaan, sopisiko niin? Ennen kuin alkaa sataa. Sopii, kun alkaa sataakin, niin katsotaan miten tämä viikonloppu oikeastaan eteni. Niinpä niin. Kyllä kelpasi Saaren Oskun, Pulkkisen Timpan ja Salon Mikan jutella mukavia tyylikkäästi pukeutuneena. F1-sirkus on tunnettu hehkuvasta glamouristaan, mutta sitä se ei kuitenkaan aina ole. Silverstonen aikaa, joista oli glamouri kaukana. Viikonloppu paddockilla ei olisi mitään ilman huippusuosittua ja paljon positiivista palautetta saanutta julkikset varikolla -osiota. Ja sen vuoro on nyt. Moni varmasti luulee, että toimittajan työ paddockilla menee kuohuviinia maistellessa. Väärin. Todellisuudessa se on tätä. Paljon meillä on lähtöä. Tuolla, kato. Antenni menee. Ihan huikeeta settiä. Näkyy tuolta kaukaa, pelkkä antenni heiluu tuolla vaan. Noni, hyvä hyvä. Paljon meillä on. Sitten me tehdään vielä kostelähetyksen alkujuonto, jos Helsingille sopii. Onks meillä huulisynkka kohdalla? Tehdäänkö testit vielä? Paljon? 30. Vähän tulee kiire. Kävellään tästä. Oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen myöskin MTV3 Maxille tänne Englannin Silverstonen varikolle. Ja vähän kiirettä pitää juoksuksi meni, mutta ehdittiin kuitenkin tähän Williamsin kohdalle. Mulla on vähän huono kunto, niin mä oon hengästynyt, kun mä joudun vähän juokseen. Mites Valtteri, eilisen aikaa jo jälkeen, kun katselee tuota tilannetta, niin aika mielenkiintoiselta näyttää. Näyttää, pakka on hyvin sekaisin, että kelit oli semmoiset, hyvin sekoittu pakka, että ihan mielenkiintoinen kisa varmaan tulee. Ja näinhän siinä kävi. Kisasta tuli jännittävä. Kauden 9. GP:n voittoon ajoi toisesta lähtöruudusta lähtenyt Red Bullin Mark Webber. Webber ohitti kärjessä ennen Ferrarin Fernando Alonson vain 5 kierrosta ennen maalia. Kolmanteen ruutuun ajoi hyvin suomea puhuva Red Bullin Sebastian Vettel. Sebastian, congratulations. Kuudennesta ruudusta lähtenyt Kimi Räikkönen tuli maaliin 5. Heikki Kovalainen oli 17. Tätä mieltä kuskit olivat legendaarisesta Silverstonen GP:stä. Yeah, I'm happy. I think normally I'm reasonably chill out and composed about it all, but obviously a couple laps short, so fantastic fight with Jensen, Lewis and Nico. It was really good. Thank you. Yeah, I think I was trying to dance in the car to make the rain dance. I think our pace was okay, but jos ollut kolmas mutka, niin meni joutu väistää, ettei lähtenyt etusiipi siihen kantterin päälle ja pääsi Webberiin takaisin ja sitten pääsi Hamiltonikin vielä. Kyllä se oli taas sellainen. Ei tässä oikein voi kuin nauriskella vaan. MTV3 F1-kommentaattorilla Mika Salolla riitti vientiä myös Silverstonessa. Välillä Salon hyökkäykset tulivat yllätyksenä jopa Pulkkiselle. Odotas hetki, mä katsos.
Ja sitten Mika tekee hyökkäyksen. Okei, how are you? I have to sorry for mutta se oli kiva tuommoista ihan kaveripohjaista keskustelua. Ja katsokaas tätä. Kommentointikiireiden ohella ex-formulakuski ehti antaa ajo-ohjeita 70-luvulla formulan ratoja kiertäneelle John Watsonille. Sen verran vakuuttavaa työtä Salo on kauden aikana tehnyt, että Pulkkinen tahtoisi jopa Saloksi Salon paikalle. Tähän näin. Timppa on nyt niin kuin Mika. Pelottavaa. Koska ei sitä saa tähän nyt. Unohtakaa nyt se Salo hetkeksi ja keskittykää siihen juontoon ja muistakaa hymyillä. Joo, just niin. Joo. Joo, juuri näin. Kisan jälkeen homma lähti kavereilta totaalisesti lapasesta. Odotetaanko hetki vielä? Siinä meneekin HRT-uusi päivityspaketti. Enkä puhu siitä, mitä pitää on tuolla, vaan se ensi vuoden auto menee. Se on ensi vuoden auto. Joo. Siinä on tattu tuli niin. Paljon tuota etupääpitoa lisää. Niin joo, kyllä. Ja sit siinä on estetty sillä, että jos tulee törmäyksiin, niin ainakaan itsellekään huonosta toi haarukka. Meidän on vallaan sama. Jengi puhuu jotain, että Formula 1 on joku leiman otsaan, että tätä hommaa tekee tarpeeksi kauhean yhtään, että sitä tarkoittaa outo juttu. Mielestäni aivan normaali osku, mutta nyt muutama liukastelu ja sitten herraille takaisin Silverstoneen. Meidän neljän miehen iskuryhmä on täällä tohonnut koko viikonlopun, mutta sillä tietysti tuolta näyttää sitten, kun tehdään 88 ihmisten voimin tätä hommaa. Eli silloin näkee itsensä tuommoisesta hienosta pienestä kuvaruudusta sen lisäksi, että pääsee esiintymään televisiossa. Mä olis kerran kysyä Martinilta. Martin, how do you keep it under control all that? You have 80 plus people working? Sorry mate. How many people you have working for your production? Well, I'm the only one working and the rest are just on holiday, I would say. But how many is on holiday? Probably 80. We do the same job as you with four. I know. Well, are you sure it's the same? You have a lot to learn from us. I haven't heard much about it, but I'll go and watch it. I need a translator. Siinä kaveri kuitenkin vähän pääsee leijumaan, totta sitten varmaan, että on ihan sama show, mutta no. Kyllä se mun mielestä on itse asiassa. Mutta hei, ei mitään, me nähdään kahden viikon kuluttua Saksan Hockenheimissa nyt Silverstoneista. Kiitoksia seurasta ja bye everybody, bye!